No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me mennään kelkkamessuille, mutta me ei mennä vielä tänään sinne paikasta. Tästä voitte varmaan huomata, missä me ollaan. Me ollaan siis, mikä tää on, vaskikello. Me lähdettiin tänä aamulla tänne. Makaanko soittavassa tommoista kelloa tässä? Rasse! Onko nää kovaa äänisiä kelloja? Miksi? No ei edes lähtenyt. Jaaha! Olihan se nyt aika kova. Mä koitan vielä tämmöstä kelloa. Siellä on Real Pionit. Iska soittelemassa kelloja siellä. Ois aika siisti, jos tommonen kello on omassa koulussa, että sitten kun välkkä loppuu, niin soi kello tolla tavalla. Minäpäs koitan vielä tätä kelloa tässä. Että kuuluukohan tästä kuva ääni. Siellä ravintola ja sauna. Sitten siellä on äiti ja Rosalian ja Roomion huone. Laita sormet nyt pois sinne. Ja täällä on meidän huone. Oho! Näyttää kyllä hyvältä. Nyt kuvaa maasta hyvältä. Maasta hyvältä todella. Täällä on tämmönen oma keittiö. Tämmönen on Rosalia ja äitihuone. Aika samanlainen kuin se meidän. Paitsi tätä on vaan päin vastaan. Tää on vaan just toisin päin. Tässä on jotain jauhelihaa, puolukkaa, poronkäristyspizzaa ja sitten me otettiin kanakori. Siellä on tämmöstä crispy chicken kanaa ja ranskalaisia. Tämän jälkeen me varmaan mennään saunaan ja mä juon vettä. No niin, huomenta. Tänään on se päivä, kun me lähdetään. Ja nyt me mennään syömään aamupala. Ja mitkä ne täältä löytyy? Se kasotku. Onko hyvä? Oli muuten tosi hyvä toi aamupala. Kiitos. Mitkä keittäjät? Ruoantekijät. Kiitos. Niin. Nyt me lähdetään täältä Metsähirvashotellista. Kannattaa käydä täällä, mutta tää oli tosi hyvä. Mä voin ottaa
oli kelkkamessupäivä. Mä en kyllä kuvannut sieltä kauheasti mitään, koska oli niin, no en mä tiedä, kivaa. Ja unohtu vähän niinku kuvata. Mut nyt me mennään meidän mummilaan. Tää video alkais olemaan paketissa. Ja eikö tuolla ja niin, nähdään seuraavassa videossa. Moro!